Hyvät oppilaat, tervetuloa kouluun. Tänään kuka teistä saa parhaat arvosanat kokeista voittaa 1000 euroa. Tänään opettajana tässä koulussa toimitaan mä ja Santtu. Ja tässä on meidän opiskelijat. Hei, nimeni on Jessitys. Keskiarvoni on 9,9. Jos tulee 10 miinus, se on epäonnistuminen. Lähdekö se niinku voittamaan? 10 miinus on epäonnistuminen. Sitten toisena kilpailijana Stars Wars Pulpetissa on Mona Ilona. Tässä pulpetissa on auraa. Se on mun, sillä mä voitan. Viimeisenä kisaajana meillä on vielä koulussa oleva Leevi. Terve. Onko sulla niinku etulyöntiasema, kun sä tiedät, oot vielä oikeasti koulussa? No en mä tiedä. Toi on joku kympioppilas, niin mä en oo ikinä ollut kympioppilas, niin vaikka mä oon vielä koulussa, niin mä en usko, että se auttaa. Tää on nyt sit virallinen koulu. Meillä on täällä samat säännöt kuin oikeassa koulussa. Eli ekana, puhelimet pois. Kiitos. Ei luntata. Tässä kokeessa ei luntata. Monaa puhelin. Mulla joo. No niin, Jessitys, annappa puhelin. Joo, minä annan ilomieli. Se on laki. No niin. Oppilaat hiljaa. Opettaja haluaa sinä puhua. siellä. Jessitys, olepas itse hiljaa siellä takapenkissä. Matematiikan koe. Rip. Miten niinku heti ekana matematiikan koe, kun ei oo aivot lämmitellyt mitenkään? Matematiikka on parasta lämmittelyä, mitä on. Ja ensimmäinen kysymys kuuluu tässä näin. Kaupassa on 14 omenaa ja 9 päärynää. Mikko ostaa 5 omenaa ja 3 päärynää. Montako hedelmää jää kauppaan? Kaupassa on 14 omenaa. Saako ääneen? Ei ääneen, kun ihan siellä omassa päässä. Ja täällä ei sitten luntata täällä meidän luokassa. Onko vastaukset kirjoitettu? Hetkinen, mulla meni nyt ihan sekaisin. Mä äsken laskin tän kokonaan, mutta sit mä aloin epäilemään itteeni. Ei tää on niin vaikea, tää on ykkösluokan tehtävä. Valmis? Ai sä tulet silleen näyttämään. No, selvä. Kiitos. Siis tää yrittää hankkia jotain lisäpisteitä tolle. Ei jää. Ei sabotoida. Onks teillä kaikilla vastaukset? Joo, No niin. 15 Leevillä. joo. Mäkin laitan oikein isolla. Ota nyt merkki itse. Ei, siellä on myös. Ai. Siellä oli. Hei, säkin täällä suttaat. Kyllä, se kävi tarkastuttamassa opettajalle. Okei. Apulaisohjaaja nyt siellä vähän Joo. pienempää volyymiä myös. Hyvä, kaikki vastas oikein. Siirrytään kakkostehtävään. Nonni, siinä on sitten vähän astetta hankalempaa. Älkää nyt jaksako. Ja mulle toi odottelu oli vähän ärsyttävää, niin mä annan tästä teille... Älä, oikeesti. Mä annan teille 1,5 minuuttia aikaa. Mitä? Muistakaa sit se laskujärjestys. Valmis? Valmis, hyvä. Ai sä tulet jo näyttämään mulle vastauksia? Joo. Oho, hyvä oppilas. Mä alan tykkää susta. Oikein. Noi. Leevi katsoi vastaukseni. En todellakaan kattonut. Kyllä toi 10 oppilas niin toistaiseksi on näyttäytynyt 10 oppilaana. Toi käytös 10 oppilaalla toki. Joo, kyllä musta nyt tuntuu, että... Eli onks kaikilla vastaukset? Joo. Oi. 60. 60. Niin on mullakin. Oi. Hyvä. Ihan mahtavaa, eli kaikki vastas oikein. Seuraava kysymys. Eli kuvassa on kukkia ja teidän pitää osata vastata tuohon viimeiseen. Yes, nää on kivoja. Aika lupaava alku ollut meidän oppilailla. Kaikilla oikein mennyt vastaukset tähän mennessä. Valmis? Täällä lähdetään taas keulimaan. Sehän meni oikein, mutta sovitaan semmonen juttu, että nyt voit pysyä tuolla omalla paikalla, ei tarvitse tulla tänne päin enää. Jas. No niin, eli vastaukset voitte näyttää. 24. 24. No niin, Mona. Oikeesti mä tarviin ihan minuutin. Kerrottiin jo vastaus. Et se on aika ohi. Mä tarviin... Nuku! Näytä nyt! Mä pääsin tähän asti. Mulla on 17 kertaa 2. Mitä? Tuohan on aivan väärin. 17. Mona, oletko kuullut sellaisesta asiasta kuin laskujärjestys? Ei kun niin ne ekana ne kertolaskut vai? Nyt taas mä oon sillä tavalla käy, että 0 points. Voi. Hei, nyt kielenkäyttö. Okei, mä tälleen opettajana kyllä arvostan tuota sun miettimistä. Mä annan sulle hyvää hyvyyttä, niin puolikkaan piste. Miten tosta tulee puolikas piste? Vastaus on väärin. Niin. Tää ei oo mikään liikunnan tunti, että sä saat pisteitä siitä, että sä kannustat ja yrität. Mut hei, mulla on hyvä vibe. Pyritään pitää semmonen kannustava ilmapiiri täällä. Hei! Leevi, opettaja. Mitä? Leevi heitti taulun. Monan taulun heitti lattialle. Okei, nyt erityisopettaja joutuu puuttumaan peliin. Siis mä oon huomannut täällä tämmöstä ongelmakäytöstä, niin tässä koulussa sitten eristetään nämä hulikaanit tällaisilla niinku välisermi laitan tähän väliin. Näin. Nyt pysyy taas rauha täällä. Joo, tuntuu hyvältä. Tuntuuko? Tuntuu hyvältä. Leevi. Kuulkaas oppilaat, opettajan pitää päästä salibändin vuorolle tänään, niin mennäänpäs eteenpäin. Tehtävä 4. Mikä on keltaisen auton parkkipaikan numero? Ja tämä on pähkäilytehtävä. Mikä on keltaisen auton parkki? Niko pois tieltä. Mä niinku...
Eikö kukaan teistä tajuu? No niin, oppilaat, aikaa. Nyt kirjoittakaa vastaukset siihen. Ja näyttäkää vastaukset. Täältä aloittaa. 78. Onko oikein? Ei. Väärin. Hei. Se on 10 Miikka. No niin. Sieltä lähti 1 piste. Mitäs Moona? 86. 86. Väärin. Okei. No niin, Täältä tuli voittaja. 89. 89. Väärin. Mitä? Väärin. Kuulkaas oppilaat, mä voin antaa teille semmoisen pienen vinkin, kun kääntäkää pää alaspäin. Onko nämä numerojärjestyksessä kenties 86, 87, 88, 89, 90? Tää ei ollut matematiikan termein selitettävissä, vaan maalaisjärjen käyttöä. Miettikää. Tässä, hei Meko! Hei! Hei Make! Äijä. Onks koulussa sallittu juo energiajuomia? Kenen luvalla? Pyydetään lupaa sitten opettajalle. Vähintään opettajavero. Opettajavero, nyt tuli kyllä vero. Annappa opettajavero tänne. Ota pieni huikka. Varokaa, alkaa opettaa kohta värissä. No niin, viimeinen kysymys. No niin. Kanni. Tehtävä 5 näkyy paperilla. Hei, nyt jatkuu tää elämä. Hei, jatkuu. Seuraava. No niin. Kohta tulee 9,5, jos se jatkuu. Nyt on perinteistä laskujärjestys. Nyt on. Nyt on. Saako yhtään avustusta? No voin auttaa. Semmoista, joo, jos vois. Minkälaista alustusta? Milloin noi sulut lähtee pois? Lähteekö ne ikinä pois? No, kyllähän ne lähtee pois. No, sit mun vastaus on. No niin, hyvä. Nyt on oppilailla täällä vastauksia. Ihan mahtavaa. Mona voit näyttää vastauksen ensin. Minun vastaukseni on täysin olla. Onko oikein? Ei naurata siellä. Joo, ei saa naurata. Niin. Kaikki aloittaa jostakin. Tärkeintä on, että yrittää, muistakaa. Sen takia me ollaan koulussa, että me opitaan. Jos joskus vastaa väärin, se ei haittaa mitään. No niin, Leevi. Okei. Santeri Hännisen pelinumero 36. Olihan se 36. Oi, ja siellä on vielä oikein välivaiheet. Oi. Sehän on oikein. Leevi voi nyt vapauttaa. Joo. Matematiikan tunnistaan selvitty. Hulikaani tuli takaisin. Arvosanat. Leevi, 1 väärin, joten annan sulle 9. Ai! Mona, vastasit 2 väärin, käytännössä oikeastaan 3 väärin, mutta annoin sulle puolikkaan pisteen siitä, niin sä saat arvosanaksi 7. Yes! Halleluja! Sitten Jessetys, sulla oli myös 1 väärin, joten annan sulle saman arvosanan kuin Leevi, eli 9. 9. Se meni hyvin. Ensimmäinen koe. Se meni hyvin, hei. Mut mun on pakko sanoa, että tää oli vasta alkulämmittely, että nämä aineet tulee, kokeet tulee hankaloitumaan. Joo, mut matikka on ohi. Tää on mulle voitto. Eli siirrytään saman tien seuraavaan kokeeseen, joka on Ruotsin koe. Ei tää voi! Mut mä olin just mun kaverin kanssa Ruotsissa, me mentiin juttelemaan ruotsalaiselle mimmeille, joten mä osaan tän nyt. Ruotsalaisille vimmeille. Ensimmäinen kysymys kuuluu näin. Kirjoita lappuun ruotsiksi numerot 1–10. Mä oon kuitenkin syntynyt ruotsinkielisellä alueella. Mona nimi on suorittaa. Sä suorittaa. Valmis! Sit voit ottaa Hei. paikallaan. Oota siellä Oota luvut. paikallaan. No niin, onks Monalla siellä hallussa numero? Joo. Elikkä käydään nyt yksitellen läpi. Leevi voit aloittaa. Näytä, mitä olet kirjoittanut. Niin, näytä. No et. Annapas mä tuun katsomaan. Niin tupas tarkistaa. Mikä tuo käsi? Ei mennä näe mitä noin pientä käsiellä. Niin. Mitä tässä lukee? Två. Mikä toi kirja on? Onko se ruotsalainen O vai normi? On ruotsalainen. Leivi on alkanut ihan gamebreakoa. Leivi on kirjoittanut niin pienillä tekstillä, että opettaja ei näe sen laseella. Ai toi on ruotsalainen O. No on! Se lausutaan två. Are you serious right now, bro? 4, 5, 6, 7. Mikä kirja toi on? Toi on O. T jälkeen. Ruotsalainen on. 9/10 oikein. Mikä meni väärin? No toi Otta, toi oli No oli O-kirja. kyllä A nyt. Alkaa mä tunnustan. Niin, nyt vedit käppä. Vuonna. Oi, tämähän on hieno. Tää näyttää oikein mukavalta tää. Niin, hyvä. Täällä on nää... No niin. Oora. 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 Tretton oora. Niin Mona, toi kakkonen näyttää vähän englannin kieleltä. Femma. Sexton. Anteeksi kun nauraa. Eikö sä muista? Siellä opettajakoulussa opetettiin semmoista vakavaa elämäasennetta, että ei naurata millekään enää koskaan. Femma, se on se YouTube-kanava Sixton. Kiitos, tästä nousee käytös arvosanan kautta. Me ei hupaise. Viisit opettajalla on hauskempi työpäivä tänään sinun ansiosi. 0/10 meni oikein. Oikeesti. 0. Otta, Tiu, kyllä 10 oppilas saa kaikki oikein. Oi, 10, päivä eka 10. Saako oikeassa koulussa opettajat nauraa niillä oppilailla? No ei saa tietenkään, mutta tää on nyt tämmönen meidän koulu. Onko semmonen hauskempaa, kun yhdessä vähän naurataan? Olepa sinä tyhmä. Ei, se on tyhmä. Siis tää on täydellinen tää. Niin onkin. Tässä on Megis skidike.
Kattokaa. Lägger spidike. Kakkoskysymys. Käyttäen vain ruotsin kieltä, esittele itsesi, kerro ikäsi, harrastuksesi ja lempiruokasi. Aloitetaan 10 oppalaasta. Okej, jag heter Jessetys och jag är 22 år gammal. Jag tycker om att redigera videor och också jag har spelat piano. Oj, det där. Mitt favoritmat är kanske sushi. Jag tänker. Också surströmming jättebra. Kiitos, nyt voi lopettaa. Inte Nyt voi mer. lopettaa, kiitos. Pakko myöntää, sehän ihan hienosti meni. Niin hyvin puhut, että en edes itse ymmärtänyt mitään. Mä ymmärsin, että sun lempiruoka on sushi. Aha. No niin, Mona. Jag heter Mona. Jag gillar köttbullar. Jag playa fotbollar. Det kuulostaa siltä joltain. Svenska. I am... yes. Mikä ikäinen oot? Jag sorna. Jag liver... Jag liver 28. Tack så mycket. Vitsi, opettajalle ei ole pitkään aikaa ollut näin hauskaa. Oli kerrankin kannatti tulla kouluun. Kannatti tuon töihin tänään. Jag heter Levi och I'm... Mikä toi englantia äijä? 17 är gammal. 17. Ja mä sanon slangilla, kato. Jag spelar innebandy. Nice. Jag tycker om köttbullar. Jotenkin toi köttbullar on yleisin vastaus. Tack så mycket. Okei. Mona, oliko sulla asia? Se varasti multa köttebullari. Ei olisi tiennyt niitä. Jesselle annoin 9/10. Häh? Kyllä. Siellä oli vähän... Mistä tämä 1 miinus tuli? No vähän oli semmosia tekastuja sanoja tai kielioppivirheitä, ainakin kuulosti siltä. Mitkä ne olivat? Kyllä kuulosti siltä, että oli vähän kaukaa haettu. Mona, ihan mahtavaa yrittämistä, 7/10. Leevi oli todella hyvä, mutta vähän jäi lyhkäiseksi, 7/10. 7! Miten sama kuin Mona, mikä ei osannut yhtäkään lausetta lausua oikein? Se yritti pidempään. Jag heter Mona, jag talar inte svenska. Ja Leevi, Moona on tyttö. Opettajat suosivat tyttö. Ei. Käänne siellä Jessetys! Se ei nykyään enää, ehkä 10 vuotta sitten kävi niin. No katsokaa tuota opettajaa. Katsokaa tätä opettajaa. Nyt loppu sitten tommonen. Korruptiosyytökset siihen. Minä olin niin hyvä puhumaan ruotsia, että sain siitä miinuspisteen, koska se kuulosti liian hyvältä. Oli liian hyvä ollakseen totta. Mä en tiedä mitään muuta urheilulajia kuin salibändi ruotsiksi. Mut se oli hyvä, innebändi oli very good. Mä luulin, että sä soitat bändissä. Silleen mä en tiennyt, että sä soitat bändissä. Mä oon nice. Okei, Ruotsiin viimeinen kysymys kuuluu näin. Käännä tämä lause ruotsiksi, siihen paperille kirjoitetaan. Minä menen katsomaan Cancel-elokuvan elokuvaa teatteriin ensi-iltana ja ostan sieltä popcornia. Mä taidan taas kirjoittaa niin pienellä, että saa selvää. No niin, se on nyt se uusi sääntö. Jos opettaja ei se selvää, niin sitä ei hyväksytä. Valmis. Hyvä, onko Monalla valmista siellä? On. Mahtavaa. Nyt Leevi. Ei vielä. Ei vielä. Hei! Nyt! Nyt täällä lunta on sepäily! Mitä? Täällä lunta on sepäily, opettaja eti tänne! Mitä? Tuu kattoo! Täällä joku älylaite on tuolla pöydän alla! Mitä näytä? Kato! Puhelin! Minä näin! Jäi nauhalle! Kaukko on 4K! Kaukko on 4K! Mulla tuli vaan tylsää, kun näillä kestää niin kauan. Puhelin! Sulla oli puhelin! Yritti runtata. Mikä siellä auki? Pitäähän koulussa nyt trap phone olla. Sulla oli trap phone! Kyllä tästä vastauksesta saat hylätyn. Hylätyn! Minä en yhtään luntanut tähän. Mulla tuli vaan tylsää, kun muilla kesti Minä niin tulin kauan. hakemaan kaikkien puhelimet ja mitä sinä et antanut puhelinta? Minä annoin puhelimen. No mikä toi sitten oli? Se oli mun toinen puhelin. Hylätty! Ootteko te valmiita? Mä oon valmis. No niin, Jesse, voit kertoa teidän vastauksenne kuitenkin. Jag ska gå och titta Cancel-filmen på bio första kvällen och köper popcorn from där. Kyllä, ihan AI-vastaukset kuulostaa. Okei, Mona. Jag vill Vatserna, Cancel Movernavia. Moverna teos. Foretin. Jag vill ett popcorn. Mitä Bill? Jak Billa? Billa! Bill. Annan taas pisteet tuosta hienosta yrityksestä. Siirrytään Leevi. Ja Villa Tsennade cancel filmen via premiere och jag Villa ett popcorn.
Mitä sä naurit sinne? No sehän oli aivan väärä vastaus. Mene. Silläkin oli sama villa kuin Monalla. Elikkä se oikea vastaus olisi ollut Jag ska gå och se filmen Cancel på bio på premiären och köpa popcorn där. Mut mua oikeesti ärsyttää, ettei opiskellut ruotsia koulussa. Elikkä ruotsin arvosanat. Mona, hienoa yrittämistä. Valitettavasti Ruotsista tulee sulle vitonen. Pääsit läpi! Pääsin! Seuraavana Jesse. Viimeisessä tuli järkyttävä diskaus 0/10. Ja sä saat tästä ruotsin kielestä 6. Mut hei, sulla on parempi kuin mulla. Tässä Jesse huomataan, että kannattaa käyttäytyä tunnilla ja kunnioittaa muita, koska se vaikuttaa todella paljon sun tohon numeroon. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä Leevi, tosta käännöksestä annoin 6/10. 6/10! Niin. Mikä tässä oli väärin? Sä sait enemmän. Mona sai 5, sait 6 siitä. Niin se on hyvä. Mutta sehän tekee sun kokonaisarvosanaksi Ruotsista 7. Nice. 7. Saanko se parhaan? Okei oppilaat, Ruotsin koe on päättynyt. Seuraava tuntihan on kotitalouden koe. No niin, hyvät opiskelijat. Tänään meidän opettajalla on juhlat. Oi, Taputetaan kaikki opettajalle. mitkä juhlat? Täytän 45. Onneksi olkoon. Pushing 50. Pussy 50. Sen kunniaksi teidän tehtävänä tässä kokeessa on valmistaa meidän opettajalle juhla jäätelöannos. Tässä ovat tarvikkeet. Nopeat syö hitaat! Hyvät hyssykät sentään! Aikaa 10 minuuttia! Eikö Mona oo ollut töissä jossain jäätelökioskin? Oi joo. Hyvät hyssykät, Monalla on etulyöntiasema. Totta kai. Ja tässä siis arvostellaan makua, ulkonäköä, esillepanoa ja tarjoilusuoritusta. Älä ota niitä, älä nyt enempää. Niin opettaja lähtee nyt kahvitauolle opettajahuoneeseen. Sillä aikaa, nyt mä kannustan teitä. Kannattaa ottaa tätä kaikki nää työvälineet. Miksi teillä on tommoset hullut jäätelöt? Kommentoikaa, onko kotitalous teidän mielestä kotsa vai köksä? Meidän WhatsApp-kanavalla oli äänestys ja siellä voitti köksä. Mä olin sille mitä ihmettä. Nimittäin Kuopiossa meidän nuoruudessa sanottiin kotsaksi kotitaloutta. Hei, alatko sä syömään sitä jäätelöä? Paras osuus ruoanlaitossa on ruoan syönti. Totta. Minun jäätelöt ovat aina prima. Oi, tää Leevi alkoi tekee semmoista jäätelökakkua. Mona sai ainoan jäätelökauhan, mitä mä ostin. Niinpä. Kyllä tää kotitalouden opettajana oleminen on hienoa. Siellähän ne kovasti tekee. Onneksi on toi apulaisopettaja. Mikäs koulutus sulla on, hei? Mulla on elämänkoulutus. Sen kyllä huomaa. Alkaa sumppikone käynnistymään. Vanha kunnat, noin. Päivän 13 kuppi kahvia. Valmis. Minulla myös. No niin, kai se on pakko palata tonne. Oi. Ja sitten... Mitä? Toi on ihan crazy. Paljon onnea vaan. Älä laita mun kahvin sit. Älä laita mun... Se on koriste. Mitä? Pilasit mun kahvin tolla just? Ei, se on koriste. Ai saakeli. Minä laitan nyt tää nyt jonnekin. Laitetaanko Laitat se mun kahvin just jotain. Ai siitä tulee. No niin, esitelle sun annos. Tunnistatteko mitä se kuvastaa? Täällä on Ei, tämmönen... mikä haju? Oi, se on hirveen kuuma. Ei tää oo yhtään paloturvallista ja heittelet jotain kynttilöitä tonne seinään. Tässä on tämmönen punainen pötkö ja sieltä tulee tämmöstä ainetta. Mä otan nyt makutesti. No, raaka-aineethan maistuu hyvältä, mutta ne on varmaan kaupasta hankittuja. Aivan oman käden tekosia. Oman käden kautta. Hei. Oman käden tekosia. Kiitos. Kiitos. No niin, kuka on seuraava? 45 V kakkua tosiaan. Oi vitsi, pakko meitä. Täällähän näyttää hyvältä. Just tollanen pala. Eikö se kakkua oikein? Just tollanen pala. Mitä? Hei, nyt sitten. Miksi sä viskut mua jollain keksipaketilla? En se ollut minä. Se olit sinä. Tämän jälkeen minulla olisi sinulle kysymys. No tämän jälkeen sinä menet tuonne kylmään suihkuun nyt. Elappa tulla. Kylmään suihkuun! Kyllä täällä yksityiskoulussa on rangaistukset. Hei. Mitä niin kylmään suihkuun? Sä itse heitit mua jollain keksipaketilla. Tämä ei ole normaalikoulun rangaistuslistassa. No niin. Hyvä. No niin, lupaatko käyttäytyä loppukoulupäivä? Lupaatko nyt käyttäytyä? Toi ei oikeesti ok, että sä täällä kiusaat ensinnäkin muita oppilaita ja vielä opettajaa. Kyllä opettaja. Niin. Hyvä. Sä saatat olla fiksu koulussa, mutta sä et oo fiksu tolleen niinku henkisesti. Mitä tarkoitat? Minä olen fiksu kaikilla aspekteilla, mitä on. Oh my god, mitä vitsi. Näin sivusilmällä, että opettaja on Gamerboy 70-luvulta. Siinä on Minecraft tämmönen torni, mutta sinne pääsee vain 45-vuotiaat. Mielestäni voidaan olla kavereita. Mikä?
Tuon jälkeen mitä sä mulle sait aikaan. En usko, että voimme olla koskaan. Miltä maistuu? No onhan tässä kyllä. Sä oot ihan pelle. Kyllä jäätelökin. Hei, mitä tuolla nyt tapahtuu? Leevi tuli ärsyttämään minua. Hei, jätkää nyt! Mene pääseni yhteiseen! Seinässä on nyt! No niin! Äijät, rauhoittukaa! Ei! Ei, verhoja! Oppilaat! Ei! Nyt sen! Opeta! Mene känsel! Nyt saakeli pois! Leevi aloitti tämän! Meni! Mitä nyt saakelia? Leevi, tämä oli sinun syytäsi kaikki! Ei Kattokaa tätä pelipaitaa! Mitä saakelia? Toi on yksi uniikki cancel-salkku! Tää ei edes kuvaa tää. Kuvasko koko aikana siis? Ei kuvannut. Saa, nyt loppu tämmönen. Te ette mitä? Te nyt siivoatte tän kaiken, sovitte ja siivoatte nyt tän kaiken. Toi on valkoinen seinä just maalattu, se pitäis nyt äkkiä saada pois siitä. Alkaapa siivoamaan nyt pojat. Kuunnelkaa nyt. Sinä, Jesse ja sinä, Leevi, me annetaan teille 10 minuuttia aikaa siivota tämä päivä, mikä tässä nyt on tapahtunut. Jos ei ole siivottu 10 minuutissa, mä ollaan teidän kaikkien aikaisempien kokeitten tulokset. Teillä on 0 pistettä. Serkyttävää mitä ipanoita. Tässä ei ole mitään järkeä tässä touhussa. 3 koetta suoritettu. Tässä saattaa nyt varmaan nyt käydä niin, että noitten toiminnan takia me joudutaan perumaan muutama koe. Katsotaan nyt miten tässä käy. Niin, siivoustarkastus. Okei, Leevi, mä annan sulle hetken aikaa vielä siivota tuon tosta alhaalta. Tämän kerran päästään tämän siivoustarkastuksen läpi. Hei, täällä viitataan. Kerro. Mä haluaisin sanoa, että me ollaan nyt sovittu Leevin kanssa ja loppukoulupäivä menee molempien osalta varmasti todella hyvin. Hieno kuulla. Uploadit. Sopu sijaa antaa. Nonni, elikkäs kotitalouden arviot. Mona 10/10 eli 10. Leevi, sulla oli tosi hyvä se sun itse annos, mut sitten vähän alkoi toi show. Tää on nyt ihan hyvää hyvyyttä. Mä annan sulle 6. No? Minun mielestäni olisi reilua, että Leevi saisi paremman arvosanan. Mitä paremman? Minun mielestäni Leevi pyhitti syntinsä, pyysi todella kauniisti anteeksi ja sopu sijaa antaa. Okei, no Jessitys, mikä sun mielestä, minkä arvosanan Leevi sitten ansaitsis? 8. 8. No, kiitos tästä. Leevi, sä saat kotitaloudesta 8. Onneksi olkoon. Kiitos paljon, Jesse. Nice. Elikkä mullahan täällä lukio valmiina, että Jesse saa 4, mutta arvostan tuota äskeistä elettä, niin annan jonkin ripauksen jotain sinullekin. Eli saat kotitaloudesta 5. Hyvä, pääsit läpi. Niin, pääs läpi. Ois siellä luokalles muuten. Oikeesti oppilaat sitten, nyt ei ole enää varaa virheisiin, että meidän koulupäivä ei ikinä lopu ja mun salibänditunti niin kuin on puhuttu. Nonni. Hei, eli mitä se nyt siellä, ota se, käy hakemassa apulaisopettaja sen reppu pois. Nyt tää takavarikko on taas sitten tää reppu. Mitä siellä on purkkaa? Oot sä tukenut purkaa pulpetin kanne alle? Mitä ihmettä? Avaa kansi. Avaa se kansi siitä pulpetista. Mitä hemmettiä? Mitä? Mitä sä naurat? Näytä hei. Näytät nyt. Itse näytät mitä siellä on. Mitä sä aiot tehdä tällä jäätelöllä? Syödä sen. Syödä se. Mä näin, että sä tukit kuin naamaa. Mulla on semmonen mielikuva. Sinä siivoat sen siitä vittuun roskiin. Elikkä kotitalouskoe on vihdoin päättynyt. Huomattiin itsekin. No niin. Seuraavana kokeena on musiikin koe. Oi. Minä tykkään musiikista. Sähän soitit siellä bändissä, spelare, kittari. Bändi. Kokeena teillä on laulutesti. Jokainen laulaa Roadside Hollien biisi. Onko se innokkaita aloittajia? No niin. Minä olin ensimmäinen. Totta kai. Nonni. Wow. Wow. Tommi ja mä kaupungilla taas illat rullaillaan. No, jatka. Kevätillassa kaunissa äänet kaikuu taas. Syrjäni usko en, kun se tyttö teki sen täydellisen frontside-allien. Sivuosa Tommi jäi, kun se veti yllättäen täydellisen frontside-allien. Kiitos. Oikeesti aika hyvä. Siis sähän oot ihan niinku luonnonlahjakkuus. Kyllä siinä pakko myöntää, että nousi Jessityksen osakkeet. Oli nimittäin aika hienoja noi falsetit sun muut niin äänen vokalisoinnit siellä. Mites se lähtee? Wow. Oh, frontside allien. Tommi ja mä kaupungilla taas illat rullaillaan. Räppiversio.
Joo. Hei, Hilja. Kevät ilmassa, kauniissa, koulun penkillä ollaan taas. Täällä me vaan koulussa opiskellaan. Mä silmiäni uskoen, kun se tyttö veti sen täydellisen frontsidallien. Erittäin kova, kiitos Mona. Tässä on vähän paineet mennä tämän jälkeen. Siis en mä tiedä tuota koko biisiä. Mä kuuntelin Cheekkiä eikä Robinia. Okei. Ootteko te valmiina? Joo! Mä en kuulu! Joo! Hei, wow! Wow! Santtu ja mä videota taas täällä kuvaillaan. Kevätillassa, kauniissa, Monan ääni kuuluu taas. Ei huolia, ei murheita, ei oo kiire mihinkään, paitsi säbää. Sitten pari tytsyy siihen ilmestyy ja sekoittaa Nikon pään. Hei Laina, Niko sun kameraa. Mä silmiäni uskoen, kun Santtu teki sen täydellisen dapin. Kiitos. Toi oli upea. Se oli Leevi todella hienoa. Kiitos. Nyt on kyllä positiivisesti yllättynyt. En odottanut tämmöistä vastaanottoa tälle laulutestille. Siis aivan uskomattoman hienosti vedit joka ikinen. Kaikilla oli niinku omanlaisensa tyyli. Täällä oli vähän freestyloista, monellakin oli räppäämistä. Sulla oli semmoista niinku Kaunista hentoa. Kaunista. Todella taitavaa tekniikkaa. niinku tärkeimpänä niin Pientä romantiikkaa. Kuunnelkaa nyt. Tähän niin kuin nostatti tämän mun niin kuin tunnelman tähän koulupäivään niin kuin takaisin tähän pulpetille. Anna ne pisteet. Joten Leevi, 10. Mona, 10. Jesse. Sä saat myös 10. Onneksi olkoon. Kyllä tää tunti palautti mun uskoa tähän nuorisoon. Tää taitaakin olla musiikkiluokka. No niin, oppilaat, mahtavaa. Musiikin koe on päättynyt. Huomattiin ehkä itsekin. Hei, muistakaa, että opettajille on kielletty. Seuraavana olisi sitten luvassa välitunti. Okei, mulle nakki napsahti. Musta tuli teidän välituntivalvoja. No niin, mitä te teette välitunnilla? Itse ajattelin kerrata kertolaskuja päässäni. 1 kertaa 1 on 1. Oikeesti tää mun luokka on ihan sotkussa vieläkin. Ei mulla ole mitään aikaa jäädä tätä siivoamaan. Joskus mä vaan mietin, että mitä jos ne vaan jättäis tonne välitunnille ja lähtis ite himaan tässä välissä. Tiedän, että 10 ei enää tule saamaan tästä lopputodistukseen, mutta mielestäni parhaani olen tehnyt. Se on hienoa, että sä niin kun, vaikka ei tulisi täyttä 10, niin silti sä oot tehnyt hyvin. Ei tarvii olla täyskymppi. Mä oon ollut tosi ylpeä suhun tänään. Niin. Ja se miten sä jaksoit, vaikka vetää ton hienon musiikkisuorituksenkin se alamäen jälkeen. Niin. Mulla ei ole ikinä sanottu näin kivasti. Saa nyt nähdä, miten toi välitunti menee, että rauhoittuuko ne siellä tunnilla, saa vähän happihyppelyä. Yleensä se on kyllä ihan hyvästä, kun menee tonne ulkoilemaan, niin se yleensä virkistää mieltä ja aivoja. Vähän harmittaa, että en oikein kiinnittänyt kouluun huomiota. Siellä kotona kannattaa tehdä paremmin, mutta... Kannattaa olla niin kuin minä. Tekin voitte joskus päätyä tällaiseen videolle ja voittaa tonni. Niin, sytäpäin. Niin, aina mun sellainen tonnikin tulossa jollekin. Mitä ihmettä? Niin. Mä unohdin kokonaan sen tonni. Sisälle! Nyt ei ole sitten aikaa jäädä mitään jaarittelemaan. Mennään saman tien seuraavaan kokeeseen ja se on biologian ja maantiedon koe. Oi, minä tiedän paljon biologiasta. Tää on mun aika näyttää kaikille. En kommentoi. No niin, nyt kuunnelkaa sitä opettajaa. Mullakin alkaa vähän kiire tulee tässä. Minne sä oot menossa? Treffeille vai? Baariin. Onko se joku meidän koulun opettajista? Mä oon niin varma, että se on se Kirsi. Harrastatteko te biologiaa? Katsokaa mitä Leevi kirjoitti minulle. Tuliko se joku rakkauskirje? Mä tein eilen biologiaa äitistä. Hei! Hei, sun piti nyt käyttäytyä. Totta saa puhua. Niin, Leevi harjoitteli tätä koetta varten. Se on erittäin hyvä juttu, koska nyt testataan teidän taitoja. Teillä on 10 sekuntia aikaa vastata näihin kysymyksiin, koska mulla oikeasti salibändi kolkuttaa tuolla takaraivoilla. Oi mikä transitio. Minkä maan lippu tämä on? No niin, saa kääntää. Liettua. Niin se lukee. Liettua. Brasilia. Mikä? Niin, Brasilia lukee. Hyvä Leevi ja Jesse oikein, Mona väärin. Mun pakka myöntää, mä en tunnistanut tätä lippua. En ihmettele. Miten sä pääsit tänne töihin? Niinpä. Hän on koulunkäynnin avustaja. Olen koulunkäynnin avustaja, siihen ei tarvitse koulutusta.
Mikä on Sveitsin pääkaupunki? Pitäis tietää, Santtu ja Helmi kävi justiinsa siellä. Hyvä, valmis. Voinko mä näyttää opettajalle? No tuu vaan näyttää. Joo. Päästä läpi, please. Antais mulle rahaa. Joo. Tässä on. Sä oot megaforce. Osaaks mä pitää? Mitä siellä juonitaan? Ei mitään Miksi hän antoi rahaa opettajalle? Ei antanut mitään rahaa, hän kysyi tästä äskeisestä kysymyksestä. Käydään vastaukset läpi. Mä en oo yhtä varma, se oli joku Zurich. Mona. Raha. Joo. Oikea vastaus on tietysti Bern. Ja vastaus meni oikein 10 oppilaalla, eli Bern on oikea vastaus. No niin, mikä tämän kukan nimi on? Minulla on vastaus valmis. Minullakin. Ja käydään vastaukset sieltä Jessestä alkaen. Kissan kello. Sinikielo. Ei täällä vielä kirjoitetaan, kun muut sanoo. Siis oli aikaa vielä. Leevi, kerro vastauksesi. Näytä nyt. Sinikielo. Ai vitsi, kyllä sanon, että sini alku meni oikein, mutta se on sinikello. Kissan kello on aivan yhtä oikea. Meillä päin sanotaan kissan kello. Koulussa menee niin, että jos opettaa jotain mieltä oikeasta vastauksesta, niin se on niin. Siinä ei uskota Google eikä AIC. Noniin. Niko, olet tiellä. Hei, hiljaisuutta. Mikä on Suomen kansalliskala? Leevi vuoro aloittaa, ettei saa luntattua. Ahven. Ahven. Se on tietysti hauki. Mikä se on oikea vasta? Etkö, mitäs veikkaat apulaisopettaja? Hauki. Suomen kansalliskalahan on ahven. Yes! Minkä maan lippu tämä on? Onks kaikilla valmista? Kyllä. Hei, kiitos. Nyt ollaan suhteellisen sutjakkaan tahtiin edetty. Monaco. Itävalta. Malta. Oikea vastaus on Monaco. Ai saakeli. Hienoa. Mahtavasti vastattu. Kiitos. Nyt vielä kun opettelet käyttäytymään, niin sulla voi olla vielä mahdollisuus. Tehdään. Hyvä. Mä en tykkää tosta sun feikistä hymystä. Mene takas paikalle. Mikä on tämän eläimen nimi? Valkonokka. Sulla on aina sama kuin mulla. Valkono. Sulla on aina sama kuin mulla. Mä vastasin eka. No niin, mitäs siellä? Kyhmysorsa. Mikä? Kyhmysorsa. Ai, valitettavasti kukaan ei vastannut väärin. Siis kukaan ei vastannut oikein. Ja siinähän toi eläin on nokikana. Seuraava kysymys. Mikä on Kanadan pääkaupunki? Monan pitäisi tietää nyt, tai Mona on käynyt siellä. Niin. Tää on veikkaus, mutta mä en ole nyt ihan varma. Vastaukset. Ottava. No ei se oo. Missä tää jos on? Montreal. Vancouver. Se on, eikö se ole Ottava? Se on se Ottava. Oikea vastaus on Ottava. Ja No niin, 3 kysymystä vielä. Ei kun sori, tää on vika kysymys. Minkä rotuinen tämä koira on? Onks toi Ellan koira? Mörsky. Espanjan vesikoira. Tanskan terrieri. Islannin villakoira. Villakoira olisi ollut aika hyvä. Oikea vastaushan tuli siellä Leeviltä, eli Espanjan vesikoira. Easy! Siis mäkään en ois tiennyt. Oho, mitä? Saiko Jesse vaan 3 oikein? Leeville mä annan arvosanaksi tosta hyvästä. No se on puolet oikein, se 8 voi olla. Mä annan Leevi sulle 7. Tiedätkö mitä nuo arvioinnit menee? Tuo pitäisi olla 8. Mä annan sulle 8. Mona sait 1 oikein, eli se on 5. Jesse sait 3 oikein. Kyllä se nyt 6 ja 7 välillä. Mun mielestä mä käyttäydyn tässä niin paljon paremmin ja mä oon tsempannut tosi paljon nyt tämän koulupäivän aikana. Hyvä on. Jesse, sä saat 7 siitä. Nyt pidät sul kiinni, niin se pysyy siinä. Kuulkaa. Seuraavaksi olisi vähän pientä kevennystä, eli cancel tietovisa. Ja kuulkaas, nyt pääsette ekaa kertaa päivän aikana puhelimille. Nimittäin ei oo antanut lupaa poistua penkeistä. Nimittäin tää tietovisa pelataan tuolla Kahootissa. Oi, yes! En oo koskaan nähnyt Kahoottia, missä on 3 osallista. Tässä myös nopeus ratkaisee, joten olkaa nopeita. No niin, nyt se alkaa. Kahoot. Cancel tietovisa. Ensimmäinen kysymys kuuluu näin. Mikä on tämän hahmon nimi Cancel-elokuvassa? Ela, räppäri, elastinen Valmis. vai jul? Sain oikein. Mä en kerännyt edes kissaa sanomaan, mutta oikeahan kaikilla meni. Mahtavaa. No niin, seuraava kysymys. Miten voin varmasti päästä Cancel-elokuvan ensi-iltaan? Käyn ostamassa liput ennakkoon Finkkinon sivulta, menen jonottamaan teltan kanssa edellisenä iltana elokuvateatterille. Kysyn Nikolta ja Santulta, saanko liput vai meen viime tingassa elokuvateatteriin? Oikein meni. Käyn ostamassa liput ennakkoon Finkkinon sivulta. Kyllä se on mahdollista, nimittäin tuolla bion linkissä näkyy lippulinkki, mistä pääsette Cancel-elokuvan Finkkinon sivulle. Sieltä voi käydä ostamassa ensi-iltaan liput. Hyvä, seuraava kysymys.
No niin, viimeinen kysymys. Minä päivänä Cancel-elokuva tulee elokuvateattereihin kautta maan? 80, 90, 11 vai 12? Kaikki oikein! 80! Eli Cancel-elokuva tulee elokuvateattereihin 80. Ja mihin elokuvateattereihin? Kaikkiin Suomen elokuvateattereihin. Ja vain elokuvateattereihin. Itse aion mennä heti 80 katsomaan. Hyvä. No niin, hei, podium. Eli kolmanneksi Jessetys 3700 Mona, kakkonen 5500. Leevi Ikävalko, ykkösenä 7000. Kaikki oikein! Leevi saa 10. Monalle annan 8, Jessetykselle 7. Mikä homma? Sun pitää vähän tsemppaa äijä. Kun mulla alkaa pikkuhiljaa tulla sellainen fiilis, että mä en enää pidä koulusta. Eikö se ole sun intohimo? On. Hei, kuuntelepa Jesse siellä. Joo. Koulussa ollaan sitä varten, että opitaan. Virheet kuuluu elämään. Se, että sä saat jostain kokeesta 7 tai 5, niin se ei haittaa, koska se kuitenkin jokainen tunti opettaa sua. Sun ei tarvii lannistua siihen, jos sä oot huonoja arvosanoja, koska... Tsemppinumero auttaisi tosi paljon. Mitä? Tsemppinumero auttaisi tosi paljon. Nyt sitten. Cancel-tietovisa on päättynyt. Huomasin itsekin. No, Ja anteeksi. kuulkaas, nythän ollaan päästy päivässä siihen pisteeseen, että nyt on viimeisen kokeen vuoro. Oh my god! Vaikka liikunnan tunti jouduttiin perumaan, niin tässä seuraavassa kokeessa pääsette hieman liikkumaan ja käyttämään myös luovuutta. Eli tässä tulee myös se kuvaamataito samassa. Eli kyseessä on tanssikoe. Ja yleensä koulussa on vanhojen tanssit, meille ei oo, koska te ootte niin nuoria. Tänään on nuorten tanssit. Luokaa TikTok-tanssi Sheming Viisul-biisin. Tässä teidän numero määräytyy ei minun mukaani, vaan nyt me kysytään yleisöltä. Nimittäin me kuvataan teidän jokaisen tanssi ja meidän WhatsApp-kanavan seuraajat päättävät, kenellä oli paras tanssi. Tää ei ole pelkkä koulu, vaan tää on niinku nöyrytys kaiken päälle. Okei, Mona, ootko sinä valmis? Joo. Mahtavaa. Kiitos, Mona. No niin, siinä laitoin meidän WhatsApp-kanavalle. Kannattaa käydä liittymässä. Videon tiedoissa linkki. Ja tässä on QR-koodi. Kaikki meidän WhatsApp-kanavalle. Siellä on salaisuuksia. Ja tämä äänestyskö sitten kertoo sen arvosanan? Kyllä. Seuraava. Onko valmista? Joo. Kiitos, ihan mahtavaa. Mahtavaa. Eka on jo yli 100 reagoinut. Oikeesti? Joo. Nonni, ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, toivottavasti Jesse. No niin, olen valmis. Siis ymmärrätkö, toi pulpetti meni rikki? Eikä rikki! Jesse, nyt sä rikoit meidän 2 pulpetin! pulpettia. Et sä just rikkonut meidän pulpettia, tai jos mä haettiin jos... Täällä on GoProkin rikki! Et ole tosis... Täällä on megaforset lattialla. Meidän toimisto haisee megaforsilta seuraavat 5 vuotta. saakeli! Ja mitä? Kattokaa! Jäätelö lautalla meni palasiksi. Eikö se ollut, että WhatsApp-kanava äänestää voittajan? Äänestää! Ei saakeli! Äijä on kräkännyt koodin! Onks tää sun niinku, että kaikki huomio on huomiota? Kyllä juuri näin. Oh my god. No niin, nyt mä laitan meidän WhatsApp-kanavalle virallisen äänestyksen. Katsotaan 5 minuutin päästä, kello eniten ääniä. Kenellä oli paras TikTok-tanssi? Mona, Leevi, Jessetys ja 1 ääni vaan. Sinne meni. Sen ajan kun odotetaan tuloksia, mennään takas omille pulpeteille ja Jessetys yritäpä nyt miettiä, miten menet takas omalle rikotulle pulpetille. Kattokaa! Lattiaan tuli reikä!
Tää on Meemitelon virallinen matto vuodesta 2001. Oh my god. Nyt mä kyllä jaan teille jo tämmösiä vähän, jos tulee kyyneliä, kohtaan todistusten jako. Se on aina liikustava hetki tässä kouluvuodessa. Mua jännittää. Sun on syyt jännittää. No niin, aika! Oh my god, nyt mennään katsomaan. Niko ja Santtu. Ootteko valmiita? Oh my god. Täällä on tullut ääniä yhteensä 1000. Oikeesti? No niin, mä kerron äänet. Mona. 134 ääntä. Ei voi olla, jos 1000. Jessetys. 172 ääntä. Ai, siinä Leevi. 662 ääntä. Ei tarvinnais ajattaa mitään! Easy! Come on! Takas penkille. Ei huudeta noin kova äänen koulussa. Naapuriluokka saattaa suuttua. Vaikka sinä sait ääniä, sä oot hajottanut koulun omaisuutta ja koko lattia, mikä on ollut täällä niinku Toimisto-omaisuutta. niin sä saat tästä suoraan 4. Tuo oli diskattu suoritus. Mona, sä saat. Kyllä mä tykkäsin sun tanssisuorituksesta. Mutta eikö se ollut saman verran pisteitä kuin mulla? Niin, mutta sinä hajotit meidän koko koulun. Mutta WhatsApp-kanavien äänestäjien pitää. Ei sillä ole mitään väliä, kun sä hajotit koko koulu. Mona, sä saat 7. Yes! Ja Leevi, ei toi nyt ihan 10 suoritus ollut, vaikka voitit, niin saat 9. Miksei se ollut 10 suoritus? Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Ois se voinut olla silleen paremmin valmisteltu, mutta 9 on aika hyvä. 9 on aika hyvä. Nyt ollaan jännä äärellä, nimittäin kaikki kokeet on suoritettu. Nyt on enää jäljellä vuoden kohokohta, eli todistuksen jako. Nyt voisi saada sellainen suvivirsi, tiedättekö? On aika eikö ei se Ei se ole se. Armas Aika ja suvi sulainen, kauniisti joka paikka, kuristaa kukkanen. Nyt siunausta Suomi taas lämpää. No niin, taas. Mulla on tässä teidän kaikkien todistukset. Kenen todistuksessa on paras keskiarvo, voittaa 1000 euroa. Ja sanotaanko näin, että yksi huippu tässä oli selkeä. Nimittäin häntäpään huippu. Eli voin ensimmäisenä jakaa todistuksen Jesselle keskiarvolla 6,9. Miten sattuikaan? Miten on mahdollista? 10 miinus on epäonnistuminen. 6,9. Vihalleks opettaja jotain? Ei, se on käytöksessä sait 4. 4. No odotitko yhtään Eikö mulla parempaa? ollut mitään potentiaalia? Ei. Miettikää, jompikumpi teistä on voittaja. 50-50. Voin sanoa, että tässä sitten voittajan voitto oli todella niin kuin tiukka. Että ei ollut ihan selkeä. Nimittäin toisella keskiarvo oli 8 ja toisella keskiarvo oli 8,2. Käytös 6. Onneksi olkoon. Leevi on voittanut! 8,2 keskiarvolla sä voit päästä jopa meidän lukioon. Oikeesti? Meidän lukioon. Ai seuraava video. Tää oli peruskoulu, semmonen niin kuin varoitus jo etukäteen tästä lukiosta, nimittäin siellä on hikkejä. Esimerkiksi tämmöinen kaveri kuin Mark Gu. Niin katsojat, jos haluatte nähdä tämän lukioversion, niin painakaa sitä tykkäysnappulaa. Mutta jäit luokalle ja siivoamaan nämä kaikki sotkut täältä. Ja aamuja editoijalle. Heippa!